olen tässä toisessa kännykässä virtaa, että näkisi chatteja katsella. Voipi olla, ettei ole. Voipi olla, ettei ole. Nyt vissiin tämä mikrofoni on päällä. Joo, kyllä. Kyllä on. Se nyt on vähän huono vaihtoehto. Se pitäisi olla melkein toinen mikrofoni päällä, kun toi ei. Se pitäisi olla tuosta hupikamerasta kyllä. Mitenköhän sen nyt saisi vaihdettua tästä näin. Mitenköhän... Mitenköhän se operaatio nyt sitten tehtiin? Tuosta sen saa mikrofonin päälle ja pois. Mutta mistä se nyt sitten käynnistyy? Ai niin, täytyisi ottaa joo, tärkein. Aamulla vähän on vähän jumissa näköjään, huomaan. Joo. Tärkeät asiat unohtumaan. Tuossa mikrofonia vaan ihmettelin. No niin, nyt alkaa olla tärkeät asiat taas tehtynä. On tuossa akkua ainakin. No niin, mennään vähän muokkaamaan tuolta asioita. Pikkukuvaakin voisi laittaa tuonne. Kuvauspäivä, se olisi niin kuin viides päivä ja Suolahti. No niin, nyt toi tallennetaan vielä tuosta noin. Nyt se pitäisi se mikrofoniasetus saada kyllä vielä, että se tulisi tuolta web-kamerasta. Mistähän mä sen nyt sen tekisin? Toi on toiminut niin hyvin taas toi takapaneeli. Jaa, mä menen tuonne noin. Mennään tonne säätämään tonne. Tuossa on ainakin asetuksia. Asetuksia, mikrofoni. Vaihda. Se on toi mikrofoni nyt käytössä. Miten mä saan ton mikrofonin, mikä on tässä kamerassa käyttöön? Taas kyllä unohtunut. Avataan teidän chattiruutu täältä nyt sitten kuitenkin. Chattiruutu tänne itselleni näkyviin. Tuossa on chatti, johon täällä ei vielä olekaan ketään. Olekaan vielä ketään täällä mun kanavalla kirjoittelemassa mulle asioita, mikä onkin ihan hyvä asia vielä tässä vaiheessa. Mutta nyt se mikrofoni. Mistä mä sain sen mikserin päälle. On tää nyt taas aika vaikeeta. Ääniasetukset. Ei, toi on toi sama kohta. Sama kohta toi mikrofoni. Ahaa, tossa on valikko. Vaihda
Miksei toi oo toi toi toinen mikrofoni tässä valikossa? Laiteasetukset. Miksi täällä ei oo tota mistä se sitten toi tulee toi XSplit audio? Onko täällä nyt mitään tällä hetkellä nyt sitten audiossa? Onko täällä tuleeko se tästä? Se tulee edelleen tuosta. Ai niin, tuolla on toi nappula. Voinko mä täältä vaihtaa mikrofonin? Se on vaan toi takamikrofoni nyt sitten, sitä se vaan haluaa. Miksei muuta mikrofonia nyt sitten löydä kuin ainoastaan ton mikrofoni, mikä on tuossa pöydällä, mikä tulee tuonne tietokoneen tota miksi mä saan tuota mikrofonia, mikä on tuossa webbikamerassa? Miksi en saa päälle sitä? Miksi mä en saa sitä päälle? Täällä ei ole edes vaihtoehtoja. Täällä ei edes vaihtoehtoja muuta kuin toi päälle. Ei, tää ei. No huomenta. Huomenta, mutta mä tässä ihmettelen, kun mä en saa tota vaihdettua tota mikrofonia, joka on tuossa webbikamerassa, kun se palvelus nyt tässä kohtaa mua paremmin. Mitä mä taas on unohtanut? Unohtanut. On aika outoa. Tämä toimii hyvin. Ottaisikohan vähäksi aikaa pois ton mikrofonin. Otetaan, mä otan vähäksi aikaa pois ton mikrofonin. Mitä se tekee? Tuleeko sinne vaihto?
nyt sitten saako äänet tuolta tuosta, tuleekohan nyt äänet tuolta webbikamerasta? Voi kun mä muistasin nyt uudestaan tämän asetuksen. Mistä mä nyt sitten pääsin tonne kohtaan? Tuolla on ainakin yksi säätö. No nyt tuolla on toi vaihtoehto, eli OK tosta noin. Nyt kun se tulee tuolta, mä otan ton pois. Nyt se tulee muuten tuolta mikrofoni tuolta noin. Joo, nyt se tulee tuolta webbikameran kautta. Nyt se tulee täältä. Mä laitoin itseltäni ton äänenvoimakkuuspalkin pois. Äkkiä takas tähän palkkipäälle. Tosta noin nyt ottais vähän desibelejä vähän enemmän. Eikö se nyt täältä tule? Täältähän se nyt tulee ja täältä. Tuleehan se täältä. Joo, tulee. Nyt se tulee tosta mikrofonista toi ääni. Jos jopa se oli nyt taas hankala. Sitten laitetaan täältä laitetaan tota, että näkee ja lukee chatteja. Nyt tää alkaa niinku taas toimimaan. No niin, nyt mulla on tässä, mä katselen täällä itse omia mainoksiani vähän aikaa. Ohitan mainokset. No niin, nyt mä näen chatit täältä. Eli nyt tää on sitten OK. Siellä ei olekaan. On siellä 20 jo seuraajaa. No sehän on mukava. Tota radioa mä en voi käyttää tässä, koska No Music Records estää sen, kun mulla on kaupallinen kanava. Otetaan se tosta pois. Sitten turhaakin kamaa taas. Pistetään se tonne. Ennen kuin mä mitään lohikeittoa rupeen tekemään, toi on varmaan toi tee. Olisikohan se hengissä vielä? Uskaltaisikohan sitä kokeilla? Voisi laittaa tosta noin. Tee nimittäin kyllä maistuisi nyt tänä aamuna. Olo on oikein mukava, kun on tota eilen kävelty kunnolla. Kunnon lenkki 23 kilometriä tuli. Käveltöä. Tosta mulle tulee nyt aamun tee. Toi on kyllä yli viikon vanhaa toi tee, mikä on tuossa tässä näin. Tässä on ollut yli viikon vanhaa teetä. Ei tää ainakaan homeessa vielä ole, mutta meinaan sen testata. Täällä on nyt ylimääräistäkin tavaraa. Tää ei kuulu tää juotin. Missä oli nimessä? Pois. Mennään sitä ihan tonne. Tuokaan nyt ihan se paras paikka oltava juottimella, mutta ainakaan se ei ole nyt tosi hyvä. Mä saan tuon mikrofonin toimimaan. Se tuntuu toimivan oikein hyvin. Tossa on vähän, mulla on vielä noin akut ihan käyttökelpoisia. Tästä oli nimittäin moottori hajonnut tästä. Täällä on nyt tinaa ja kaikkea. Toi kaukosäärin ei kuulu tonne, laittaa se tänne. Sitten mä haluan sukat. Sukat jalkaan haluan. Okay.
kassin voisi laittaa tuonne. Sukat jalkaa. Sitä mä oon tässä pohtinut, että miksi mä aina oon niinku yksin. Et mistä se niinku johtuu? Nythän mä en ole yksin, kun mulla on YouTube-lapset seurana, niin ei tarvitse olla yksin. Laittaa sukat oikein päin. Oi, oi. Nyt se repes sitten se sukka. Nyt se repes se sukka sitten. Näettekö? Tuolta tuli kantapäästä. Kantapää tuli läpi. Sukatkaan ei ole ikuisia. Tää pitää siivota tää yläkerran keittiö. Mulla on alakerrassakin siivottavaa. Pääsee mitä keittoja tekemään. Ahaa, mulla olisi kohta teetä täällä näin. Tuossa on teekuppi. Mä laimin luennut tänne tiskauskoolta ihan. Liikaa. Otetaan sunajaa. Onko tää nyt sitä oikeaa elämää? Eipähän tarvii ihmisen ainakaan yksinäisyydestä kärsiä. Kokeillaan sitä teetä, miltä tää maistuu. Tää on ollut tosiaan tässä pannussa yli viikon muhimassa, että katsotaan miltä se maistuu. Voisikin heittää jo tämän jälkeen kyllä roskiin. Ihan oikeasti nyt mä en halua kuunnella tuollaisia juttuja. Mä olen täällä Suolaisessa Marko Vanhanen. Jos ette satu tietämään. Nyt sitten tiskataan. Täällä on semmosia astioitakin joka oikeesti tämä keittiö edes kuuluskaan. Nää purkit täältä pois. Taidatte vähän viettää liikaa aikaa siellä internetissä, te ihmiset. Tuntuu vähän siltä, että moni sielu on eksynyt. Nyt mä en näe tuota chattiruutua, jos mä pidän. Tuossa on vielä noita kansia. Mulla on näitä purkkejakin täällä, säilytysrasioita ihan liikaa. Toiseen keittiöön noin ihan kokonaan, ei tän oikeasti kuulu. Sopiks toi rasiakansi tähän? Minnekä näitä tunkee näitä muovikippoja? No niin, nyt pääsee tiskaamaan. Tää rytölä ja kyllä täytyy selvittää. Minä vois laittaa noin kaikki noin samaan paikkaan, mitä on tässä. Tuossa ne säilyy hyvin. Rasiassa uusi moottori pitäisi löytää tuohon rikkaimuriin. Onpas täällä tiskiä.
viikon tiskipäin tässä on. Kenenkään kyllä yksinäisyydestä kärsiä, että seuraa saa, mutta voiko sitä aina valita sitä seuran laatua sitten? Sitä ei aina voi valita, se on vähän, joskus vähän laadutonta se seura. Onneksi voi tiputtaa sieltä pois kyllä hävyttömämpiä ja ihan pihalla olevia ihmisiä, katselijoita voi heittää pois. Kaikkea ei tarvitse tupettajankaan sietää. Mä olen tässä matematiikkaa vähän opiskellut vielä lisää. Sain luettua ton Poincaren konjektuurista kertovan kirjan. Sain sen etälainattua. Se pitäisi kyllä lukea vielä uudestaan. Oikein mielenkiintoinen teos. Mä voin näyttää sen kirjan, minkä mä oon nyt lukenut. Yhden kerran lävistä. Tämä Poincaren konjektuuri, niin tää on oikein mukavaa luettavaa. Sain etälainattua tämän. Tää täytyisi lukea vielä uudestaankin tää kirja. Vähän korkeampi tasosta matematiikkaa. Tuo vaan herättää semmosia uusia kysymyksiä niinku jostain rikkin virtauksesta. Mitähän se itse asiassa mahtaa tarkoittaakaan. Sellainen asia. Pitäisi olla ihan noin perusfunktioiden ratkaisutkin pitäisi olla niinku paremmin hallinnassa, ja kun ei niitä tule laskeskeltua, niin ne unohtuvat. Se olisi kyllä jokaiselle ihan hyödyksi aamulla vähän. Mitäs siellä kirjoitettu? Mihin aikaan lähdet hakemaan tallaa? Hei, nyt ihan oikeesti mä heitän ton kuukuukuun pois tuolta.
Mä heitän tämän pois. Ei, jos, hei, jos te ette pysty keskittymään, mä en jaksa tuommoista ihan oikeasti. Tuosta lähtee nimittäin nyt kävelee sitten pois. Hetkinen. Tuossa piilota käyttäjä tältä kanavalta. Me ei nyt kaivata mitään tollaisia juttuja. Ihan oikeasti. Jos mä puhun täällä matematiikasta ja sä et osaa puhua kuin jostain ihan muusta, niin unohda sitten, mene ihan toiselle kanavalle, nyt ihan oikeasti, vähän järkeä, en mä paljon teiltä järkeä vaadi, mutta sen verran, että pystytte niinku pikkusen orientoitumaan niihin asioihin, mitä mä täällä käsittelen. Mä puhun teille jostain, siis oikeasti on ollut semmosia matemaatikkoja, jotka ei ole sallinut heidän luennoillekaan pääsevän ihmisiin, jotka ei niin kuin, matematiikkaa tunne. Heidät on jätetty ulkopuolelle, mikä on kyllä ihan järkevää. Jos haluaa keskustella jostain matematiikasta, niin silloin onkin parasta tehdä niin, että ei edes sinne luentosaliin oteta niitä henkilöitä, joilla ei ole minkäännäköisiä valmiuksia eikä mielenkiintoa asiaa kohtaan. Ne voi sitten lukea jotain muita artikkeleita, mitä toiset on kirjoitellut. Ja hekin löytää sen mielenkiintoisen kohteen ja varmasti jostain vielä sitten jostain toisesta paikkaa. Ja mä voin onneksi auttaa näitä ihmisiä siinäkin, että jos ei kertasanomalla mene perille. Matematiikka on hieno asia. Se mahdollistaa meille hyvin paljon asioita, jotka oikeasti toimii. Ja se matematiikka itsessään, se on niin puhdasta ja rehellistä. Jos olette tietoisia, niin mä olen tehnyt itse oman tietokoneen, joka laskee kaikki laskut 64 bitin tarkkuudella. Trigonometriset metriset funktiot ja kaikki. Kai te nyt muistatte, tämä teidän täytyy ihmiset muistaa. Jos teillä on tasakylkinen kolmio, jonka pienemmän kulman vastainen kulma, eli se suurempi kulma merkitään vaikka jollain alfalla, niin se kulma saadaan sen siinä kolmiossa oleva pienempi kulma, niin sen viereinen kateetti suhteessa hypotenuusaan, se on sini, siitä saadaan se suuremman kulman kulma. Ja sitten se voidaan myös laskea kosinilla, mikä on sitten sen suuremman kulman viereinen kateetti suhteessa hypotenuusaan. Ja sitten jos halutaan vielä tangenttifunktio, niin se on sen pienemmän kulman viereinen kateetti tulee sinne viivan jakoviiva yläpuolelle, eli onko se osoittaja ja sitten nimittäjäksi tulee sitten vastakkainen kateetti, tangenttifunktio. Mulla on täällä vähän tuota turhaa valoa. Olihan tää nyt teille ihan siis, te osaatte tämän jo, luojan kiitos, ettei tarvi ihan perusteista alkaa opettamaan. Miten on? Joo, tämä ihan sama täällä kanssa. Jos te ette osaa niin kuin matematiikasta keskittyä, niin tällä tavalla tehdään tässä näin. Tällä tavalla, näin. Se on helppoa. Näin lähdetään kävelemään täältä. Jos on niin vaikea, jos te ette häiriinty näitä ihmisiä, te ette osaa keskustella samoista asioista, niin mä vapautan teidät. Ei täällä tarvii aikaa kuluttaa.
Mä meinaan vielä lukea uudestaankin tuon Point Karen konjektuurin. Siellä on lopussa ihan hieno päätelmä siellä, minkä voisi lukea vaikka ääneen tässä live-lähetyksessä. On siellä muitakin hienoja asioita. Sen mä voisin tässä lukea teille ääneen tuosta kirjasta. Mäpä luen teille ääneen täältä Point Care -konjektuurista yhden asian. Täällä on paljon viittauksia eri kirjallisuuteen. Mua ei voi tosiaankaan niin kuin sanoa, että mä ymmärtäisin tämän kirjan sisällön. Älkää kuvitelkokaan. Niin mihin matematiikka on oikeasti vienyt? Eli tämä on hyvä sanoa tämmöinen teksti. Matematiikka on yksilöiden työtä, mutta sen tulokset eivät kuulu yksittäiselle yksilölle tai etniselle, uskonnolliselle tai poliittiselle ryhmälle. Ne kuuluvat meille kaikille. Matemaattinen tieto perustuu menneiden sukupolvien työhön. Se on kovalla työllä saavutettu, eikä sille usein anneta sille kuuluvaa arvoa. Kuka tahansa peruskoulun käynyt pystyy ratkaisemaan laskutehtäviä ja algebrallisia ongelmia, jotka olisivat lannistaneet oppineimmatkin babylonialaiset kirjurit. Kuka tahansa differentiaali- ja integraalilaskennan sekä lineaarialgebran kurssit käynyt pystyy ratkaisemaan ongelmia, joihin Pythagoras, Archimedes tai edes Newton eivät olisi tohtineet kajota. Matematiikan tohtoriopiskelija selviää topologisista laskuista, joissa Riemann ja Poincaré eivät olisi päässeet edes alkuun. Me emme ole heitä fiksumpia, vaan pikemminkin hyödymme heistä. Matematiikka muistuttaa meitä siitä, kuinka riippuvaisia olemme toisistamme, sekä aikaisemmin eläneiden oivalluksista ja mielikuvituksesta, että heistä, jotka muodostavat yhteiskunnalliset ja kulttuuriset instituutiot, sekä koulut ja yliopistot, jotka antavat lapsille kasvatuksen, jonka avulla he voivat tarttua täydellä teholla aikansa ajatuksiin ja ongelmiin. On meidän kaikkien tehtävä varmistaa, että aikamme testamentti on yhteiskunta, joka vaalii ja kehittää yhteistä matemaattista perintöämme, sillä matematiikka on yksi olennaisesti inhimillisistä toiminnoista, joka tekee meistä täydellisemmin ihmisiä ja näin tehdessään auttaa meidät ylittämään itsemme. Kun katsomme yötaivaan kaukaisia tähtiä ja galakseja, minusta on mahdoton ajatella, että muualla ei olisi älyllistä, osittain omastamme poikkeavaa elämää. Satoja vuosien päästä, jos kehitämme teknologioita, joiden avulla voimme kohdata ja viestiä, saamme selville, että he tietävät tai haluavat tietää, että ainoa kompakti reunaton kolmiulotteinen monisto, jossa jokainen silmukka voidaan kutistaa pisteeksi, on hyperpallo. Voit olla siitä varma. Ja toi Poincarén konjektuuri justiin käsittelee sitä, että kun meillä on joku pallo kolmiulotteisessa avaruudessa ja me laitetaan sen pallon pinnalle joku naru tai lenkki, niin voidaanko me tämän topologisen muodon ympäri vetää se naru yhteen pisteeseen takaisin. Ja jos on niitä ulottuvuuksia enemmän, se todistettiin ennen Grigori Peremania jo neljännessä ulottuvuudessa ja sitä useammissa ulottuvuuksissa. Ja
varmaan 50 eri yritystä oli todistaa Poincaren konjektuuri todeksi siinä kuitenkaan onnistumatta. Siinä jouduttiin käyttämään hyvin monia eri matemaattisia keinoja, matematiikan eri tieteitä. Ja Grigori Perelman oli se, joka onnistui ensimmäisenä sen tekemään. Hän vietti suunnattoman paljon aikaa, tai hän kyllä just kun hän oli 40-vuotias, koska siinä Fiatsin mitali on ne Millenniumin palkinnot, joista voi saada, niitä on vielä ratkaisemattomia ongelmia, niin niistä voi saada 1 000 000 palkinnon niistä ratkaisuista. Mutta se edellyttää sitä, että se ratkaisun kertoja on sinä vuonna korkeintaan täyttänyt 40 vuotta. Et vanhemmat matemaatikot ei ole osallisia, ei pysty saamaan sitä palkintoa yli 40-vuotiaana. Mut Grigori Perelman sinä vuonna täytti 40 vuotta, kun hän sen Arfix-palvelimelle sen ratkaisun kirjoitti ja sitä täydennettiin ja se on todistettu, että se on oikea. Mutta hän on niin hieno ihminen, tämä Grigori Perelman, että hän oli sitä mieltä, että se kuuluu se matematiikka niin kuin koko kansakunnalle, eikä hän halunnut ottaa vastaan sitä 1 000 000 palkintoa. Se on kyllä hieno piirre ihmisessä tuollainen. Vaikka on käyttänyt, hän oli matemaattisesti hyvin nero. Hän voitti Moskovassa tai tuolla Leningradissa, missä se Venäjällä olikaan, semmoinen matemaatikko ja semmoinen olympialaiset tai mitkä ne nyt oli. Niin hänhän voitti sen. Hän sai 3 kilpailijaa sai täydet pisteet. Ja Grigori Perelman oli yksi heistä, joka sai sitten täydet pisteet siitä matematiikan olympialaisista. Ja mäkin olen kuitenkin päässyt aika pitkälle, että kun mä olen tehnyt oman tietokoneen ja saanut sen ratkaisemaan kaikki laskutehtävät 64 bitin pitkinä liukulukuina, että olen mä kuitenkin aikaa käyttänyt siihen, että te voisitte itsekin tehdä saman vastaavanlaisen työn. Tai voisin mä kirjoittaa vaikka siitä ehkä kirjankin, kuinka minä olen asiat ratkaissut. Mulla ei ollut silloin internetiä, kun mä ton oman tietokoneeni käyttöjärjestelmän tein ja sen laskimen, joka laskee kaikki laskut niin, että se pystyy ratkaisemaan auringon nousu- ja laskuaikoja. Kun sille kertoo vain kellon ajan ja magnituri-laudaturiasteikolla sen sijainnia. Kaikki on tehty assemblyllä. Assemblyllä on kirjoitettu kaikki koodit. Ilmeisesti mun osaamistani ei tässä yhteiskunnassa tulla arvostamaan. Että mulla on samanlainen kohtalo vissiin, kun mä saan olla oikeasti onnellinen siitä, että mä saan samanlaisen kohtalon kuin Grigori Perelman. Että mä lähden kohta äitini luokse asustelemaan tuonne ihan niin kuin Grigori Perelman. Mun on helppo samaistua. Helppo samaistua Grigori Perelmania. Joka kanssa asustelee ja siellä Moskovassa äitinsä kanssa, niin kuin minäkin kohta teen. Tiedä, pystyykö siellä nyt niin hienosti sitten enää mitään funktiota ratkaisemaan. Että
saa mitään kunnon tietokonetta raahattua. Mutta nettiyhteys siellä kuitenkin toimii. Mä voin olla yhteydessä ihmisiin kuitenkin sit vielä äitin sohvaa maa tässä. Niin. Kun olosuhteet muuttuu ihan mahdottomiksi täällä suolaisessa, ei saa enää edes perustoimeen tuloakaan ja makseta. Onneksi mä sain eilen sitä lohta ja mulla on kaikki perunat ja sipulit ja purjosipulit ja porkkanat on ja ranskan kermaakin on. Onkohan se mustikkakeitto, minkä vähän viimeksi tein, niin onkohan se mennyt jäähän tuo pullakolla ollessa. Nopeasti se sulaa, mutta se on siinä isossa kattilassa, mikä ei ole mihinkään jääkaappiin kyllä sisään. Noista tuommoisista kirjoista on kyllä suunnaton ilo ihmisellä, kun saa lukea, miten ihmiset on oikeasti ponnistelleet. Jotkuthan on kyllä seonnut sitten, että kun ne on yksin pohdiskelleet niin pitkään jotain teoreemia, että kun mä olen täällä saanut yksin olla aika pitkään jo täällä suolassa. 10 vuotta on mennyt yksin ollessa. Ei ole traktoritehtaalla. Joutuukohan traktoritehtaalla paljon matematiikkaa käyttämään? Mitäs chattilaiset sanoo? Siellä mä en näe lukea tuossa, kun ei ole lähilasia. Joku puhuu jostain Androidista. Android-käyttöjärjestelmästä. Mihin mä laitoin tuolla mun lähilasit? Lähilasit, niin näkee, mitä siellä kirjoitetaan. Onneksi Vivaldi-selain toimii Androidissa siten, että ääni juttu tulessa kuuluu vaikka puhelimeen. Laittaa tasku, ääni kuuluu toisessa. Ei ole tullut Kelalta vielä mitään vastauksia. Vastauksia ei ole tullut. Ei nyt se tee. Tuolla on toi tee. Lähteekö tästä vatsa sekaisin, kun tää on ollut jo yli viikon tuossa purkissa tää tee. Ei tää nyt ainakaan mitenkään pahalta noista. Tässä toinen satsi vielä teitä tulemaan. Sitten voisi siirtyä alakertaan tiskaamaan. Siellä on kanssa aikamoinen tiskipainajainen odottamassa. Tiskipainajainen. Ja niin se tee. Sitten mä heitän kyllä tämän jo pois tämän. Joo, sitten tää heitetään pois tää tee.
lähdetään sitä kalakeittoa tekemään sitten. Tiskaukset tiskattu. Hyvää teki se kävely kyllä. Mä katsoin Netflixistä semmoista meksikolaisesta tytöstä, se on nyt 28-vuotias ja se on kuulkaa juossut semmosia 50 kilometrin juoksukilpailuja ja voittanut, vaikka silloin jalassa vaan jostain käytetyistä autorenkaista tehty tuota sandaalit. Mä sitä mietin, että miten joku voi juosta niin kuin sandaalit jalassa, kun menehän sinne hiekkaa sinne sandaaleihin ja jalan väliin, niin miten toinen kykenee semmoiseen? Se on jotain meksikolaista juoksijasukua. Siellä on, ne paimentaa jotain vuohia ja ne joutuu siellä pitkiä matkoja ihan päivittäin normaalistikin kävelemään. 10-15 kilometriä niin kuin päivittäin, niin siinä sitä pysyy luonnostaan hyvässä kunnossa. Kyllä toisilla on vähän rankempaa toi eläminen, kun täällä pääsee helpolla. Ihan moni koululainen Suomessa, vaikka olisi ihan korttelin väli vaan matkaa kouluun, niin pitää mennä bussilla tai metroilla. Ei kävellä. Tänään olisi meillä täällä kiinteistöosakeyhtiössä varsinainen yhtiökokous olisi tänään. Mielenkiintoista nähdä. Toivottavasti siellä on osakasluettelo nähtävissä, koska se vaaditaan. Osakasluettelo vaaditaan. Ja ollut muutenkin vaikeita, pieniä vaikeuksia on ollut jo tässä havaittavissa ennen kokousta. Mutta sitä ennen on kahdeltaan tuolla Suolahen seurakuntatalolla, niin siellä on tilaisuus, jossa kerrotaan, että tänne on Suolahteenkin tullut tuolta Valaamon munkkiluostarista, niin munkkeja. Ne on joutunut sieltä lähtemään pakoon hirmuhallitsijoita, niin kuin siellä tänäkin päivänä on hirmuhallitsija Putin meukkaamassa ja tappamassa kansaa. Niin ihan sairasta touhua, kun joku 12-vuotias lapsi on piirtänyt kuvan, joka vastustaa niin kuin sotaa, niin sitten on joutunut lapsi otettu huostaan ja isä laitettu jonnekin vankilaan. Ja semmoista maailmaa. Jos ei suomalaiset sotasankarit ole Suomessa aikoinaan taistellut suomalaiselle itsenäisyyttä, niin meistä ei kukaan voisi omalla nimellä mielipiteitä kertoa. Mutta onneksi meillä on täällä ollut sotasankareita, mitkä on puolustanut maatamme ja antanut meille oikeuden esiintyä omalla nimellä. Vielä toistaiseksi ei omat isät saa kuitenkaan lapsia suojella tupakansavulta. Semmoisia pieniä puutteita on kuitenkin vielä havaittavissa, että isä ei saa suojella omia lapsia tupakansavulta. Semmoinen kuin oikeus vielä tulisi joku päivä mahdollistaisi sen, että ei kenenkään lapset altistuisi millekään tupakan savulla missä suljetussa ajoneuvossa. Semmoinen mikä on vähän ongelma. Taistelen sen puolesta, että jokainen lapsi saisi elää ilman tupakan savua, ainakaan missään ajoneuvossa. Onhan se nyt lakikin, että alle 15-vuotiaiden kanssa ei saa polttaa siellä ajoneuvossa röykiä, mutta se tuli myöhemmin vasta
Se ei ollut vielä silloin voimassa. On saanut olla eturintamassa. Sitä mä mietin, että miksi mä olen aina yksin täällä Suolahdessa, kun täällä ei oikein seuraa tunnu löytyvän. Tai 10 vuotta meni täällä ihan yksin. Mä en tiedä, voinko mä tänne enää palata, jos ei toi Kela ala tekemään jotain uusia päätöksiä. Ihmiseltä otetaan perustoimeentulokin pois. No se, onhan se nyt aika ihmeellistä kyllä. Vaikka laki sanoo ihan muuta, että pitäisi olla jokaisella se oikeus siihen perustoimeentuloon. Sekin kun evätään, niin silloinhan jossain on mennyt vieleen. Joku on lukenut lakia väärin. Mä luen vielä uudestaan tuon viimeisen sivun tuosta Poinkaren konjektuurikirjasta, kun se on hienosti kirjoitettu. Jos joku ei sitä vielä kuunnellut tämän striimin alussa, niin luen sen teille uudestaan. No niin, valmistautukaas nyt hienoon tekstiin. Mä hän taas tuon kirjan kun luen teille. Luen teille täältä tekstin. Mikä mä laitoin lähilasit? Lähilasit, minne mä nyt Annet on taas laittanut? Ei ne mulla ainakaan päässä ole. Päässä ei ole lähilaseja.
Jonkin mä ne taas laitoin. Minne mä ne laitoin? En taas ymmärrä. Ymmärrä mihin mä oon laittanut. En mä niitä tästä keittiöstä omasta mielestäni ole vienyt vielä minnekään. Tossa ne on, tossa. Nyt ne löytyy, ne lähilasit. Kuunnelkaa tää teksti uudestaan, mitä matematiikka oikeasti on. Matematiikka on yksilöiden työtä, mutta sen tulokset eivät kuulu yksittäiselle yksilölle tai etniselle, uskonnolliselle tai poliittiselle ryhmälle. Ne kuuluvat meille kaikille. Matemaattinen tieto perustuu menneiden sukupolvien työhön. Se on kovalla työllä saavutettu, eikä sille usein anneta sille kuuluvaa arvoa. Kuka tahansa peruskoulun käynyt pystyy ratkaisemaan laskutehtäviä ja algebrallisia ongelmia, jotka olisivat lannistaneet oppineimmatkin babylonialaiset kirjurit. Kuka tahansa differentiaali- tai integraalilaskennan sekä lineaarialgebran kurssit käynyt pystyy ratkaisemaan ongelmia, joihin Pythagoras, Archimedes tai edes Newton eivät olisi tohtineet kajota. Tässä ei ole mainittu kuitenkaan Euleria. Matematiikon kruunamaton kuningas. Matematiikan tohtoriopiskelija selviää topologisista laskuista, joissa Riemann ja Poincaré eivät olisi päässeet edes alkuun. Me emme ole heitä fiksumpia, vaan pikemminkin hyödynnämme heistä. Matematiikka muistuttaa meitä siitä, kuinka riippuvaisia olemme toisistamme sekä aikaisemmin eläneiden oivalluksista ja mielikuvituksesta, että heistä, jotka muodostavat yhteiskunnalliset ja kulttuuriset instituutiot sekä koulut ja yliopistot, jotka antavat lapsille kasvatuksen, jonka avulla he voivat tarttua täydellä teholla aikansa ajatuksiin ja ongelmiin. On meidän kaikkien tehtävä varmistaa, että aikamme testamentti on yhteiskunta, joka vaalii ja kehittää yhteistä matemaattista perintöämme, sillä matematiikka on yksi olennaisesti inhimillisistä toiminnoista, joka tekee meistä täydellisemmin ihmisiä ja näin tehdessään auttaa meidät ylittämään itsemme. Niin, se on hienosti kirjoitettu kyllä tämä. Nyt mä lähden tuonne alakertaan tiskaamaan sieltä löytyviä tiskejä. Kello on vasta 10, eli tässä ehtii hyvin, kun kello 2 iltapäivällä on siellä seurakunnassa se Valamon luostarin juttu. Laitetaan tuolta vähän parempaan paikkaan tuo kamera. Laitetaan tuonne etäyksiköllä liikenteeseen taas tuonne alakertaan. Ottakaapa vähän, mä otan täältä tän kahvan. Tässä on toi kahva. Mä en taida yliopistomaailmaan kyllä ihan heti päästä. Pitäisi olla akateeminen pohjakoulutus. Ei sinne yliopistoihin oteta kyllä puhumaan mitään suolahtalaisia markovanasia. Suolahtalaisia markovanasia ei kyllä yliopistoihin paljon oteta puhumaan. Miten tää on vasta 32% tää akku? Minen mä sen toisen powerpankkini laitoin? Miten tää tyhjenää? Oi. Jos te nyt jaksaisitte ensin Marko Vanhasen ja me yhdessä tekemällähän me saadaan paljonkin aikaa matematiikan saralla. Ainakin voidaan pitää huoli siitä, että meidän
tietomme päivittyvät ja pysyvät tuoreina, ettei päästä unohtamaan mitään yhtälöiden ratkaisumalleja ja muita tärkeitä asioita ja trigonometrisiä funktioita. No niin, nyt mä laitan tästä sitten päälle tämän live-yksikön. Täältä näin tulee kohta ohjelmaa täältä puhelimen kautta, kun mennään tuonne. No. Käännyn nyt. Miten voi olla taas näin vaikeeta? Lohikeiton tekeminen. Ensin tiskataan alakerrasta. Mä voin olla, te saatte olla mukana tässä touhussa. Mukana saatte olla tässä touhussa. Vaihdetaan kamerayksikköä. Tässä kamerassa oli semmoinen, kun mä vaihdoin tähän tuon näytön, niin tässä tämä toinen mikrofoni, niin ei kun kaiutin tikitti, mutta nyt se lähti pois se tikitys ihan itsestään. Olisiko siellä ollut joku huono kontakti vaan? Vaihdetaan tuohon noin. Ai, siellä on joku sairastunut. Voiko paranisit pian? Muista juoda lämpimiä juomia. Mennään tähän tuo kamerayksikköön. Päästään sitä lohikeittoa tekemään. Tuolta nappastaan päälle. Jaa, niin yksi juttu oli kanssa unohtunut. Hetkinen, sehän täytyy heti laittaa tonne. Pieni hetki tonne. Toi täytyy laittaa toi teksti tonne. Kopioi sitten tonne. On tää nyt, asiat unohtuu, ei vaan kaikkea muista. Kaikkea ei vaan muista. No niin, nyt se on se tärkeä tieto tuolla kuvauksessa, tämän striimin kuvauksessa. Sitten mennään tänne. Tosta otetaan toi pois ja täällä säädetään. Hyvä, että tuli harjoiteltua tätä striimausta. Tuolla on asiat kohdallaan. Sitten avataan teille uusi ikkuna. Ja tuollahan se onkin jo valmiina. Valmiina, kas näin. Toimiskohan toi chat-viiveri? Miksi toi kello on tuolla vähän väärässä paikkaa? Nyt se on siellä oikeassa paikkaa toi kello. Sitten vaihdetaan äänet. Miksi toi kello on tuolla vähän väärässä paikkaa? Nyt se on siellä oikeassa paikkaa toi kello. Sitten vaihdetaan äänet. Nyt ne äänet tulee täältä kameran kautta. Huomasitte varmaan eron.
Mitä mun sit piti tehdä? Ai niin, toi oli toi chat-viiveri. Se ei oo päällä nyt. Se, saanko mä sen toimimaan? Ottakaas vähän, mä yritän saada se, saada tuon toimimaan. Siinä on ollut kovasti ongelmia nyt taas. Se välillä sit alkaa toimia ihan niinku yllättäen. Yllättäen alkaa toimimaan. Mä en tajua, miten tää... Aha, nyt siihen tuli toi connect. Connect-teksti tuli nyt sitten. Kun mä tuolta sen napsautan päälle, niin... Kirjoittakaa joku... Ai niin, mä voin itsekin kirjoittaa. Miksi mä pyydän teitä, kun mä voin itsekin kirjoittaa? Itsekin voin kirjoittaa tänne. Mä näen, että toi toimii, toi chatti. Chatti toimii. Mä teitä turhaan tuota työllistään. Putkahtaako sinne näkyviin chatti-ikkuna? Se pysyy vaiti. Miksi ihmeessä, vaikka siellä oli niin kaikki ok. Miksi tämä ei sitten toimi, tämä chatti-ikkuna? Connect on siellä. Ok. Connect on täällä. Miksi tämä ei toimi sitten? Ei, mä oon ihan ihmeessäni. Ahaa, tosta piti vissiin valita. Ok. Toimiiko se nyt? Aha, no nyt se toimi. Hienoa nappulaa tässä yhtälössä. Tässä on tosiaan paljon asioita, mitä pitää osata ja hallita. Tää ei ole helppoa. Nyt me mennään tuonne alakertaan tiskaamaan. Ai niin, mun täytyy ottaa täältä kuumaa vettä. Kuumaa vettä pitää ottaa. Tää toimii näin ihan hyvin. Sitten otetaan tosta vielä toi oikea video. No niin, nyt. Kyllä mä osaan nämä hommat. Joo, sitä kuumaa vettä. Kuumaa vettä mun pitää ottaa. Tästä olla isolla ämpärillä. Nyt on tulossa kuumaa vettä. Sitten tolle puhelimelle, tälle chattipuhelimelle pitäisi kanssa saada lataus toimimaan. Missähän mulla nyt on kaikki latauspiuhat. Mä jo vähän aikaan sain tässä olla rauhassa näiden latauttamispiuhien kanssa. Nyt niitä taas tarvitaan sitten. Missähän ne on? Onko tässä työpöydällä yhtään? C-mallin piuhoja. Tuossa on micro-C tai micro-USB. Tähän toi on. Toikin on väärä. Ja niin, tuolla alakerrassa, siellä on tota yksi hyvä käyttökelpoinen johto. Joo, tuolla alakerrassa on. Nyt me vaan odotetaan, että me saadaan tota... Saadaan tuota lämmintä vettä ja päästään tuonne alakertaan tiskaamaan. Ja sitten kuorimaan perunoita ja tekemään lohikeittoa. Ja vähäksi aikaa unohtaa toi matematiikka, vaikka se niin mielenkiintoista onkin, mutta
lukekaa ja opiskelkaa ihmiset, se on tosi tärkeä asia. Ettei, kun meillä on, nyt alkaa vesi täyttymään täällä. En mä tiedä enempää tuota kuumaa vettä ottaa, toi saa riittää. Jaksaks mä tämän kantaa vielä tuonne alakertaan. Paljonko se painaa? Aika painaa, mutta on se ainakin ehjä. Ehjä on toi ämpäri. Säästetään sähköä ja sammutetaan täältä näin monitorit. Monitorit pois. Tosta noin. Tosta noin, noit ei tarvita. Nyt mennään sitten alakertaan. Tää on toi chattimonitori tosta noin. Tavallaan mä nautin tästä, mutta tavallaan tää on yhtä tuskaa tää näitten vehkeitten kanssa pyöriminen. Kun housukin meinaa tippua tässä hommassa, kun painoa tulee. Ihan, mä teen vähän ihan oman turvallisuudenkin takia tätä, että kun on ollut semmosia kokouspäiviä, milloin Marko Vanhasen kimppuun on hyökätty niin, että se kokous ei olisi päätösvaltainen, niin ihan senkin takia heille olisi etu tosiaan, että saisivat Mauno Kaikko saisi minut pois toiminnasta jotenkin vammautettua. Hyvä senkin takia ihan oman kunnon vuoksi pitää striimiä päällä. Nimittäin on ollut semmosia varsinaisia yhtiökokouksia, että et 45 minuuttia ennen varsinaista yhtiökokousta on tultu hakkaamaan, kolmen miehen voimin tultu hakkaamaan. Se on aika rajua meininkiä täällä keittelentiellä, niin sen takia on hyvä olla aina valmiina ja puolustautua. Et ainakin tulee dokumentoitua. Mulla on täällä vähän kamaa. Mä oon tehnyt vähän pientä remonttihommaa. En kyllä kotona. Nyt tippuu just nämä housut. Saanko mä tämän ämpärin kannan? Ai ai. Onneksi te on näkemässä. Mulla housut kintussa. Painaa toi chattiluuri niin paljon. Täällä on näin paljon tiskattavaa sitten taas. Kyllä mä tästäkin selviydyn. Taas valot päälle. Ennen kaikkea nostetaan nämä housut ylös. On tää kyllä aika erikoinen tyyppi. Vetäkää itse tämmöistä settiä, niin sitten tiedätte, mitä tää touhu on. Niinköhän laittais tonne. Ja niin täytyy se lohikin ottaa sulamaan, kun mä siitä... Tuossa on viimeinen purjosipuli oli. Tuolla on toi lohi. Otetaan se jo sulamaan. Sulamaan, siitä tehdään lohikeitto. Siellä on lohi. Lohi on siellä. Se saa siinä sulaa. Tää työkalupakki kyllä tästä lähtee jaloista pois. Pitää olla siinä. Radiotakin olisi niin mukava kuunnella tässä tiskatessa, mutta ei se ole mahdollista. Ei voi kaupallisella kanavalla soittaa mitään musiikkia. No niin, nyt sitten. Oja, eikö se nyt pysy? Pysy. Pistää sulla vähän kauemmas.
pysyisi tossa noin. Ai niin, se chattiruutu sillekin tälle täytyy kanssa tuosta samasta powerbankista ottaa sähköä. Ei lopu kesken. Ai niin, mut kun tää ei nyt tää chatti toimikaan, kun tää oli yhteydessä. Tää chattiruutu oli yhteydessä tohon. Nyt toi latautuu. Mun täytyy laittaa toi hotspotti päälle, pieni hetki. No niin, nyt on hotspotti päällä, tonne pitäisi kohta yhteys muodostua. Nyt mä näen chatteja. Alkaako tänne yhteyttä tulemaan? Täältä otettu VLANi pois. Aha, nyt tänne tuli VLANi. Nyt tänne tuli VLAN päällä. Kohta mä pääsen teidän chatteja taas lukemaan täältä. Taas tulee mainoksia. Kyllä tää tästä kuulkaa ihan kohta. No niin. Nyt mä näen teidän chatit täältä lukee. Chatit lukee. Toi on taas niin asiatonta toi tossa vaine, mitä sä taas kirjoittelet, että jos et osaa yhtään muuttaa tyyliäs, niin mä en pitkään tollastakaan katsele taas, ei viitti ihan pentujen kanssa viittis keskustella tässä näin. No niin, nyt päästään täällä sitten tiskaamaan täällä alakerrassa. Sitten me päästään tekemään lohikeittoa. Täällä onkin hyvin tilaa. Kaikki toimii taas. Toiminen roskiin toi. Huomaatte, että mä oon vähän sen laiminlyönyt näitä tiskaushommia, kyllä sen näkee. Kyllähän sen näkee. Eipähän kulu niin paljon vettä, että joka viikko jos tiskaisin, vettä kuluisi paljon enemmän. Otetaan täällä tiskaus sitten.
täällä, kun sitä yksin on, niin eihän se mua haittaa, että jos on vähän päässyt tiskiä kertymään, että teitä se voi haittaa. Mikä se tiskiharja nyt joutui? Tuolla yksi tiskiharja. Koskahan saisi kuumaa vettä keittiöön? Semmoinen ylellisyystuote. Ylellisyystuote kuuma vesi keittiössä. Ehkä se joidenkin vuosien kuluessa voisi mahdollistua, että olisi kuuma vesi. Ainakin vesi menee pois, niin sekin on kyllä hyvä homma. Ei tarvitse kantaa vettä. Joo, sitä mä oon miettinyt aika paljon, että miksi mä olen aina yksin, että joka homma on vähän niin, että yksin siellä Helsingin puhelimessakin, niin yksin sai niitä vikoja korjailla aika pitkällä, että ja kyllähän se tuntui hienolta, että yksin sai tehtyä sitten kuitenkin kaikki korjaukset, mutta olisi joskus ollut kiva, että ei olisi joku kaverikin ollut. Paljon on semmoista dokumentoimatonta juttua, mistä te ette tiedä mitään, mitä mä oon yksin aina joutunut tekemään ja selvittämään. Yleensä ihmiset tekee duunit jossain työyhteisössä yhdessä. Onhan siellä taustalla tietenkin ollut palkanmaksajaa ja pomoja ja mutta ne ei ole ollut siinä varsinaisessa, kun se työ on suoritettu, niin siellä asiakkaalla. Siellä on saanut aika pitkälle yksin olla kyllä. Mutta se on joillakin, tämä elämä on tällaista, että sitä ei vaan saa seuraa, vaikka mitä yrittäisi, että yksin joutuu vaan aina olemaan. Tästä kirjoittelette siellä. Jaakko Tossavainen, bännäät chatissakin. Hei, jos joku ei nyt ihan ole, äläkä nyt sano, että kaikki. Jos joku ei kerta kaikkiaan, mä en halua kuulla mistään rappiotubettajista, koska jos mä keskityn johonkin matematiikkaan tai lohikeittoon, niin en mä viitti, mä en vaan viitti. Mulla on se oikeus. Ei mun tarvii päätäni täyttää millään paskalla, ihmiset. Siihen on jokaisella oikeus. Jokaisella on oikeus, ettei hänen tarvii mitään
ihan älyttömiä juttuja niin kuin alkaa lukemaan tai kuuntelemaan. Jos te löydätte semmoisen niin kestävän ja kärsivällisen ihmisen, joka kaikki teidän juttune kuuntelee, niin menkää, hakeutukaa hänen seuraan. Mä en ole sellainen ihminen, joka kaikki mitkä ei niin kuin mitenkään liity tähän kyseiseen lohikeiton tekemiseen, niin, eikä matematiikkaan, niin en mä ala katselemaan sellaista. Mä oon liian pitkään suostunut kaikkeen typerään. Ihan liian pitkään. Voi olla, että mä en ehkä saa sitä teistä sitä ystävää, mutta en mä, joku raja se pitää olla ihmiselle. Et lukekaa se otsikkoteksti. Kyllä mä kohta pääsen sitä lohikeittoa tekemään tässä. Tässä vaan on tähän alkuvalmisteluja. Täytyy tiskata, että on tilaa tehdä sitä lohikeittoa. Puhtaita kattiloita. Se vähän ottaa aikansa. Ihmiset on tottunut siihen, että on heti kaikki valmiina. Kouluunkin kun mennään, siellä on opettaja kaikki valmiina. Hän on opiskellut ennen teitä jo kaikki valmiiksi. Teidän tarvii muuta kuin kuunnella, kun joku, joka on jo opiskellut, niin sen sitten kertoo teille. Tämä on todellakin tätä reaalimaailmaa, että jos ruokaa tekee, niin ensin pitää siivota se keittiö, missä sitä ruokaa tehdään. Te voitte tehdä siellä niin paljon niitä omia juttuja, kun teitä huvittaa. Mä teen näitä omia juttuja täällä. Enkä ota ressiä. Ja näette näitä alkuvalmisteluja täällä. Tai ihmisen joutuu tekemään. Tuolla kaikki noi TV-ohjelmatkin, ne on niin valmiiksi. Kaikki siellä on kaikki studiossa, kaikki keittiöt ja kaikki. Ne on niin viimeisen päälle puhtaita ja valaistukset kunnossa. Mähän on joutunut ensin rakentamaan tämän keittiön tänne ja pystyn näyttää teille, että mikä se on se reaalimaailma, että mitä ne ei saada valmiina. Jos olette katselleet mun vanhempia videoita, joissa mä ensin rakennan tämän keittiön, ja teille alkaa valkenee moni juttu, että ei tässä ilmatteeksi saa mitään. Kaikki ne joutuu itse tekemään ja uhraamaan voimavaroja ja työpanosta. Mitään ei saa ihan sormia napsauttamalla. Monihan kuvittelee, jotkut kuvittelee niin koko viherahokia. Mä nyt en sen tyypin tekemisistä nyt hirveästi, kun eihän se pyöri tässä. Mä keskityn näihin omiin tekemisiin, niin nyt tässä vaan saa sitä tiskin tiskattua tuossa näin. Ja sitten pääsis niitä keittoa tekemään. Siitä tuli hyvä siitä eilisestä kävelystä. Hyvä olo tuli kyllä. Yli 20, varmaan joku 23 kilometriä tuli käveltyä. Mä en tullut suoraan kotia, mä en ihan suorinta reittiä kävellyt Äänekosken keskustaa, mutta sain kuitenkin tuon lohen. Kiitos siitä sosiaalidemokraattiselle puolueelle ja vaaliponnisteluille. Kuulkaa, mä olen ollut tässä yhteiskunnassa mukana ja tarjonnut. Tänäkin päivänä joku työnantaja voisi ottaa yhteyttä ja voitaisiin alkaa tekemään jotain tuottavaa työtä. Ja niin, ei tää tupettaminen, niin kyllä tää on, kuulkaa, mä tässä kuitenkin työpanostani
teen. Ja älkää aina alkako vain haukkumaan ihmisiä. Mä olen tälläkin hetkellä ihan valmis vastaanottamaan koko päivästä työtä, mutta kun ne ihmiset haluaa mun kanssa tehdä töitä. Se ei ole ihan normaalia, että ihminen on aina yksin. Menkääs vähän välillä itteenekin. Että ihminen, joka on koko elämänsä aikana joutunut kaikki asiat selvittää ihan yksin. Ei ole paljon apuja tullut mistään päin. Mä oon kuitenkin 54-vuotias ja ollut hengissä. Olen mä aika pitkälle pärjännyt tässä ihan yksin tekemällä. Lapsethan mä tietenkään en voinut tehdä yksin, siihen tarvitsi vaimo, mutta ei siitäkään sitten tullut mitään, ei ole mitään kuulunut. Miten kukaan voi tehdä lapset niin, että sitten jätetään toinen ihan kokonaan, niin kuin sitten ei niin kuin mitään yhteyttä pidetä, lapset ei pidä mitään yhteyttä, niin se on aika outoa. Se on mun mielestä jo sairasta sellainen, että isä jätetään ihan yksin. Kuvitelkaa nyt, mullakin kaksi poikalasta, niin ei mitään yhteyksiä ei kuulla mistään, ei vastauksia tule mihinkään viesteihin. Niin musta se on aika sairasta. Tilanne pitäisi saada korjattua jotenkin. Minä ainakin olen tehnyt kaikkeni, eli mä tälläkin hetkellä mun perus arkia, niin voi seurata täällä YouTubessa, että tämmösiä argumentteja Markolta löytyi tänään. Kiskaaminenkin on edestynyt tai hyvässä puolivälissä on. Sitä mä vaan ihmettelen, minkä takia mä ihan kaiken joudun niin kuin tekee yksin, että toikin lohikeitto, mitä mä teen, niin varmasti kuulkaa maistuisi monelle, mutta ei ole ketään, kenen kanssa voisi jakaa sen lohikeiton, että yksin saan syödä sitten keittoni. Se on ihan varmasti hyvää keittoa, ei siinä ole mitään vikaa. Se ilkivalta, mitä tehdään, munkin ajoneuvoja rikotaan ja tehdään vääryyttä. Ja yksin saa kaikki oikeussalidraamatkin. Ei siinä paljon, jos ketään tuu oikeussaleihin seurailemaan juttuja. Mä taas ilmoittelen, kun on tulossa uusia oikeuden istuntoja, jos me jotakin kiinnostaa. Heikolla menestyksellä siellä on ollut kesään niitä katselemassa. Sen ole hyvä olla näin yksin. Oletteko te ajatelleet, että mä voin sairastua tästä yksinäisyydestä, yksin olemisesta? Mulla voi tulla joku vakava sairaus. Mä voin sairastua ihan vaan siitä, että kaikki pitää ajatella ja tehdä yksin. Se ei mun mielestä ole terveellistä. Ja sitten mä joudun keskustella jotenkin nimimerkkien kanssa vaan. Sekin sairastuttaa, vaikka meillä on Suomessa oikeus esiintyä omalla nimellä. Me ei ole mikään hirmuhallitsijan käskyvallan alla täällä. Onneksi mä oon elänyt näinkin pitkälle, että kokenut tämän ajan, että ei tarvitse iskata yksin. Kiitos siitä Jeesukselle, Kristukselle, että tämänkin ajan on saanut nähdä.
moni vanhus kärvistelee ihan yksin, kun ei osaa avata puhelinta ja kommunikoimaan ihmisten kanssa. Tähän voisi vaihtaa veden tähän näin. Mulla ei ole mitään salattavaa. Hoitakaa teki elämänne niin, että teillä ei ole mitään salattavaa. Koska kaikki me joudutaan kerran sinne Jeesuksen Kristuksen lopulliselle tuomiolle. Ja ei siellä ole mitään salaisuuksia. Kaikki luetaan ihan avoimesta kirjasta. Josta tänä päivänä jo pystytte elämään niin, että ei ole mitään salaisuuksia, niin käyttäkää sitä mahdollisuutta hyväksenne. Se vähän niin kuin valmistelee teitä sitten tulevaisuutta ajatellen, kun pääsette, oli joku ruuvi, pääsette kohtaamaan Herranne Jeesuksen Kristuksen pääsette kohtaamaan. Vieläkö mä tarvii lisää pesuvettä? Menisikö tää vielä? Kyllä mä käyn yhden ämpärillisen hakemassa vielä vettä tuolta välikerroksesta. No niin, nyt me saatiin pesuvettä vähän lisää, yksi 10 litraa taas. Tästä on loputkin
kestävät pesemään. Se ehtikin jo vähän jäättyä se edellinen pesuvesimen. Mä oon saanut valtavan paljon kaikkea. Mä oon saanut puhelimeenkin näytön vaihdettua ja elektroniikkaa osaa ja rakennella jotain ja purkkaakin osaa jotain ja ajaa turvallisesti tiellä. Niin on se kyllä käsittämätöntä, että miten tämmönen ihminen ei työllisty. Jatkuvasti kun saa kuulee vaan herjoja ja haukkumisia, niin se tästä tekee aika käsittämätöntä tilanteesta. Monellahan napsahtaa tuolla päässä sitten, kun ne tekee sitä samaa duunia tekee vuodesta toiseen, niin monellahan napsahtaa. On näitä bussikuskeja ollut, jotka on liikaa kahvia ja sitten ne on ajellut tuolla kolareita. Ja kaikkea voi tapahtua ja sattuu. Mä tehdään tässä kattilassa tehdä se lohikeittoni. Tähän voisi laittaa suolaa ja vettä ja vierelle kulmenemaan. Joo, tuosta noin liesi päälle ja suolaa tarvitaan, merisuolaa. Merisuola. Onkohan mulla yhtään kalaliemikuutiota tuolla jääkaapissa? Vilkastaa se. Lihaliemikuutioita ja kanaa. Ja voisi laittaa yhden kanaliemikuutioon. Se toimii tuon kalan kanssa aivan hyvin sekin. Kanaliemi kuutio. Pääasia, että jostain tulee sitä natriumglutamaattia. Natriumglutamaattia saadaan vaan jostain, niin sehän ratkaisee kaiken. No en mä nyt tiedä, osaanko mä hyvin kuunnella toisia, kun eihän mä ole juurikaan kuunnellut toisia ihmisiä. Mä olen ollut aika yksin tässä koko tämän ajan. Ja mun mielestä mä en osaa kyllä todellakaan hyvin kuunnella toisia ihmisiä. Ehkä mä kuuntelen sitten vähän tarkkaavaisemmin, kun mä pääsen joskus kuuntelemaan ihmisiä. Niin kun moni, joka paljon ihmisten kanssa on tekemisissä, niin siellä voi olla vähän kyllästymistä siihen kuuntelemiseen. Niin mulle se on niin uutta ja ihmeellistä, niin se varmaan siitä tekee. Mutta kyllä mäkin kyllästyn varmaan. En mä jaksa sitten niin paljon varmaan, jos joutuisi ihmisiä kuuntelemaan. Se kyllästyttää. Mä ilmoittaudun tuonne työvoimatoimistoon, kun siellä haettiin noita haastattelijoita. Mullahan on hyvä kokemus, kun mä oon itse 30 vuotta hakenut kohta töitä, niin hyvä kokemus on siitä, mitä on olla haastateltavana. Toi kansi sopi tuohon hyvin. En tiedä, tuleeko sieltä työvoimatoimistosta. Se oli Äänekosken työvoimatoimistossa. Sehän olisi konttorityötähän, se olisi aika pitkälle. Olen kaikkea mahdollista työpaikkahakemusta tehnyt, mitä on tullut vastaan.
Sehän on aika naisvaltainen ala siellä. Naisvaltainen ala siellä työvoimatoimistossakin olla töissä. Nyt alkaa olla keittiö siinä mallissa, että tässä voi alkaa haaveilemaan siitä kalakeiton tekemisestä, lohikeiton tekemisestä. Vielä vähän siistitään tätä keittiötä. Tota ei tarvitse kyllä. Eikä tarvitse tuota leivän paarin takaa laitetaan tuonne syrjään siksi aikaa. Pyyhitään roiskeita ja roskia täältä. Keittiö ei ihan ole kaikkein edustavimmassa kunnossa, mutta koko aika tää tästä siistiytyy. Kyllä mä taidan sitä, niitä lohinpaloja vähän paistella pannolla. Niin. Kohtataan kuka uljassa kunnossa tää keittiö valmiina kokkaushaasteeseen. Lohikeitto on aika nopeakin tehtävä. En mä tässä mitään ihmeellistä, mä oon riisiä keitellyt ja jotain einespullia syönyt. Nyt saa kuitenkin, nythän pitäisi paastota. Paastotahan nyt pitäisi ihmiset. Viimeksi alkoi niin hirveästi pyörryttää, kun sitten se paasto loppui ja onko siinä käynyt mitään järkeä. Sitten kun tuo lohikin, mitä mä, kun mä nyt sain tota lohta, niin kyllä mä oon ollut semmosia ennen pääsiäistä semmosia kunnon paastoja. Ja se jos mikään niin se tekee ihmiselle kyllä tosi hyvää. Suosittelen kaikille, kello on mahdollisuus paastoamiseen. Suosittelen. No niin, nyt mä pääsen tuota lohikeittoa tekemään taas perunoita täällä. Purjoa ja porkkanaa ja sipulia korjattavaksi. Otetaan sitten nuo perunat tuonne kuorimiskoneeseen. Thank you.
tulee vähän mekkalaa tästä kuorintakoneesta, mutta koittakaa kestää. Nyt meillä on perunatkin täällä sitten kuorittuna. Täytyy vaan pilkkoa. Pataan kattilaan sitten vaan. Tilaan kiehumaan, kypsymään. Siinä meni parit perunat. Ollaan vähän liian pienekin tää kattila. Täytyy laittaa varmaan toinen kattila vielä lämpenemään, että mahtuu toi kala ainakin johonkin. Siellä on nyt perunat, sitten me käsittelemme nämä porkkanat.
Master nakkaa, jos olisi ollut, niin siitä tulisi taas hyvää makua. Saa nyt mennä tää porkkana. Yksi porkkana. Mä en ainakaan ehtinyt mennä vanhaksi. Mä on yli 200 kilometrin päästä ostettu. Ei ollut kalliita, euron kilo vaan oli porkkana. Haluaisin noin kaikki porkkanat käyttää nyt, että ne ei ehtisikään vanhenemaan. Vasta jos hyvän makusta. Täällä on jo niin paljon porkkanaa näistä kolmesta porkkanasta. Mä tarvitsen syödä tuon yhden porkkanan jo. Ihan tällaisena on niin hyvä makusta. Kyllä. Porkkana on hyvää. Käsitellään nämä sipulit. Purjosipulit. Ja sipuli antaa hyvän maun. Taas purjosipuli tuonne kattilaan. Ehdottomasti mun pitää ottaa toinen kattila vielä. Tähän kattilaan ei mahdu kaikki. Pitäis sinne pippuriakin laittaa, kuulkaa tämän kattilaan.
tulee kuulkaa hyvää. Tekään teki hyvää ruokaa itselleni, niin siitä tulee hyvä ja kylläinen olo sitten. Mutta parempi olisi kyllä paasto. Näin pääsiäiset. Sitten näitä sipuleita. Sipulit. Sitten pitäisi se yksi kattila laittaa vielä. Tuossa on hyvä iso kattila. Mahtuu kalasoppa sitten olemaan. Tulkaa tänne maistelemaan tätä Markon soppaa sitten kun se on valmis. Tuonne kanssa täytyy tuota natriumglutamaattia laittaa. Kunhan se kala yhtään sulanut niin, että sitä saisi leikattua pienemmiksi paloiksi. Merisuolaa. Onko mulla täällä pippureita, kokonaisia maustepippureita? Tuolla vissiin on. Tuossa on maustepippureita. Sipuli. Kyllä tämän purjosipulinkin kanssa niin tämä keltasipuli niin antaa hyvän maun. Tulkaa tosiaan kello 2 tuonne Suolahden seurakuntatalolle. Siellä kerrotaan, mitä ne Valamon munkit on tänne eksyneet silloin aikoinaan, kun on joutunut
lähtemään olosuhteiden pakosta sieltä evakkoon. Siellä on jotain kuviakin meille näytettävänä. Vanhojahan juttuja ne on, ettei ne ole ihan tätä päivää. Että kannattaako siihen nyt hirveästi aikaansa tuulata 50-60 vuotta vanhojen juttujen kuuntelemiseen? Yksinäisyys kyllä saa ihmisen käyttäytymään poikkeavasti verrattuna siihen, mitä se elämä voisi olla toisten ihmisten seurassa. Se on kyllä ihan totta. Yksinäisyys saa meissä erilaisia piirteitä tulemaan esillä. Vähän kuulottaa noita sipulleita paistinpannussa voissa. Katsotaan, lähteekö toi kala nyt tuosta, onko se vielä jäässä tää kala. On se aika jäässä on vielä. Niin semmoinen vinkkihän oli, että kuumaa vettä kun laittaa lohen nahan päälle, niin se pitäisi irtoa. Se ei taida ihan jäiseen loheen. Jäiseen loheen se ei taida se keino tepsiä, että tämä on kuitenkin jäässä tämä lohe.
tää vähän helpommin lähtee tää nahka, meillä on tätä kuumaa vettä tässä käytössä. Mä näin tämmösen vinkin tuolta YouTubesta. Näin helposti lähtee jäisestäkin lohesta nahka, vähän kuumaa vettä sillä laittaa. Niin näin hienosti saatiin tää nahka tästä lohesta irti. Joo, ei siinä ole yhtään. Nyt vaan ilkomme tätä pienemmiksi, että keitto on paremmin sopivaksi. Sipukivinkin voi laittaa tuonne jo huolottumaan. Mullahan on täällä nämä kuuluisat kalasakset.
niin pitäisi varmaan kuvakulmaa laittaa tänne tännekin päin, että te näette mitä täällä oikein on tapahtumassa tämän ruoholaiton kanssa. Siinä on suunnilleen yhtä paljon perunoita. Joo, jos kalakeittoa tekee mieli, niin tulkaa tänne keitteleen tielle nyt maistelemaan kohta. Nyt voisi ottaa noin ranskan pienemmät. Tässä on kaksi purkkia.
joo, mä en ymmärrä, kun jotkut tubettajat pilaa hyviä elintarvikkeita. Kun näin hyvää kalaa löytyy nytkin 20 kilometrin päästä vaan. Eihän se ole matka eikä mikään. Hyville lohiapajille päästään. Onkohan tässä suolaa riittää? Valheessa maistaa tästä vähän sipuja. Voi sinne vähän ehkä laittaa suolaa. Ei paljon. Tässä enää mene pitkään, kun meillä on kukaan herkullinen lohikeitto valmiina. Mutta kohtahan se on äitien päivä. Voitte äitinne vaikka yllättää itse tehdyllä lohikeitolla siellä juniorit. Äitinä tulee siitä hyvin iloiseksi, kun valmistatte ruoan päivälliseksi perheelle. Nyt mä taidan kokeilla noita jostain syystä mun chatti puhelimeni kadotti yhteyden internettiin kadotti. Mä en näe teidän chatteja. En näe teidän chatteja lukee. Yhteys internettiin katkesi. En tiedä mistä se johtuu, mutta nyt mä maistelen noita perunoita. Onko ne jo kypsiä noissa kattiloissa? Meillä on ruoka sitten jo periaatteessa valmis. Valmista. Nyt sitten vaan ranskan kerma sinne tsekoon vielä.
Tää on hyvä maun tuo ranskan kerma. Keittoon. Siinä on keittoa koko viikoksi nyt sitä. Toivottavasti pakkasia riittää, niin se menee tuolla ulkona säilyy. Toisen kattilalle se voi viedä sinne ulkolla. Keitto on valmis ja valmista nautittavaksi. Mulla olisi tuossa ollut misotahnaakin, mä olisin vaikka misoakin voinut sinne laittaa. No, tää on nyt tämmöisenä perinteisenä misottomana keittona ja pitää mennä tuonne yläkertaan, kun toi kadotti nettiyhteyden toi. Nettiyhteyden kadotti toi toinen puhelin. En tiedä syytä sille, miksi se sillä tavalla teki. Maistetaan se. On varmaan hyvää. Oh. Kyllä maistuu. Mä menen tonne yläkertaan, kun täällä ei voi chattia lukea nyt jostain syystä. Yläkerrassa se onnistuu. Se vaan lakkas toimimasta toi chatti. En tiedä yhtään syytä sillä. Mä varmaan haen vielä toisenkin lautasen lisän. Tää on niin hyvän makusta tää. Siitä täytyy kirjoittaa vaikka noi ohjeet, että miten helppoa se on valmistaa lohikeitto. Ja tervetuloa maistelemaan Markon lohikeittoa. Jos on nälkäisiä ihmisiä, niin mukavahan musta olisi tarjota tämmöistä lohikeittoa. Vaan tarkkana, ettei kompastuta täällä portaissa, niin tulee lasin siruja. Nautiskellaan hyvästä keitosta. Ohjelma jatkuu täältä yläkerrasta. Tää ovi laittaa kiinni, ettei maunakaikko hyökkää. On tosiaan ollut tilanteita, että tässä on tultu 45 minuuttia ennen varsinaista yhtiökokousta kolmen äijän voimilla hakkaamaan mua, niin mä en halua, että sellainen tilanne pääsee toistumaan. Ei se kiva lähteä Jyväskylään tuonne ensiapu päivystykseen.
ylhäällä ja mikrofonit on vaihdettu ja suljetaan toi striimi tuolta. No niin, nyt mä näen teidän chatit sitten kanssa täältä yläkerrasta. Onkohan ihmisiä paljon tulossa syömään Markon tekemää lohikeittoa? No niin. Joku kysyy, että pidänkö ovet lukossa. Miksei tää... Ai se tuli, mä tein niin nopeasti. Mä täällä nautiskelen nyt tästä herkullisesta keitosta. Mä ainakin voin suositella, että Ranskan kerma sopii erinomaisesti lohikeittoa. Joko on lähdössä silakkakaupoille näköjään. Tuolla lähtee yksi kävelemään näköjään. Ei osaa käyttäytyä inhimillisesti. Suolaa on ihan täydellinen määrä suolaa. Kun tuo lohiki oli varmiiksi suolattu, niin ei sitä paljon tarvinnut lisää. Joku on sitä mieltä, että Markon pitäisi kammata hiukset. Käydään kampaamassa. Kun jotenkin taas ärsyttää. Onko nyt parempi, kun käytiin hiukset kampaamassa? Mulla on lohikeittoa täällä. Onkin tosi hyvä. Maistuu. Tulkaahan maistelemaan lohikeittoa. Nyt olisi kaksi kattilallista tuoretta lohikeittoa. Jos tuutta, niin tuokaa ruisleipää. Mulla ei yhtään ruisleipää täällä. Huomenna, jos sais ruisleipää, niin... Kirkossa on niin paljon vanhempaa porukkaa, että ei ne oikein tajun näistä elektroniikka-tupetushommista mitään. Niitä on vaikea saada rukoilemaan tupeen. Näkkileipää olisikin, mutta menee nyt ihan ilman. Mä käyn vielä hakemaan toisenkin lautasellisen, on tää niin hyvä. Eilen jo haaveili lohikeitosta, niin nyt tätä sitten saa.
Eli kun tähän laitettiin ranskan kermaa, niin se taisi tekee hyviä. Sitten on purjosipulia ja keltasipulia. Ja kananliemikin on hyvin sopii. Ei ole kukaan tullut koputtelemaan, että haluaisi päästä lohikeittoa maistaa. Tämä oli niin hyvää tämä keitto, että mä käyn hakemaan vielä toisenkin lautasen lisänä. Harmi, että jos sitä ruisleipää. Ruisleipä olisi kyllä ihan mahtavaa. Sitä voidaan lukea vähän Poincaren konjektuuria. Vieläkin täydempi lautanne on tämä toinen. Vieläkin täydempi. Aita kaksi kattilallista keittoa. Ei onnistu. En edes millään Donatella ala kahta kattilallista keittoa. Nyt kun on kylmä, niin kuule tuolla ullakolle, kun vie tuon toisen kattilan, kun se on jäähtynyt, niin siellä se säilyy paremmin kuin jääkaapissa. On kylmiä ilmoja, täällä on pakkasta, niin mulla on iso jääkaappi, yli 904 jääkaappia näin talvella. Ja toi ranskan kerma teki tästä tosi hyvää ja suola on ihan kohdillaan. Näittehän te, kun mä olin uutena vuotena täällä suolahessa, niin
ei tullut, kadulla ei tullut ketään vastaan ihmistä, vaikka mä kielsin koko Suolahden keskustan ympäri, niin ketään ei tullut vastaan. Siitä voitte vähän päätellä, että kuinka rauhassa täällä Suolahdessa saa olla. Onkohan toi yksi video, mitä mä kattelin? Koitetaan etsiä. Täällä on hyviä videoita, toi vissi.